7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Annetaan se raikuvat aplodit tähän. Ainoa on avattu, kun saadaan tuota ovet auki. Menkää rauhassa, hyvät ystävät. Me olemme täällä koko ajan teitä varten. Kohta nähdään tuolla sisäpuolella ja saadaan isokenttäisiä ihmisiä kohta mikivaan. Kiitos. Ja kahvikupit, niitä löytyy heti tuossa sisään tulossa, kun tulette sisään. Ja muistakaa ottaa ja käydä patserilla täyttämässä se kello 11 mennessä tämän aamupäivän aikana. Oikein maittavaa, ihanaa.